Niin paljon vaan. Vaske oli paljon painoa. Joo, paljon kevyempi. Paljon tos myös sekin. Monea. Ainakin neljä, neljälikka kulkeudettiin laskeen. Siinä oli ruokaa. Oli. Joo, sen näkii kato siitäkin, että se on katsoja. Eri lailla oli pysät kässä. Pitäisikö tähän ajatella laittaa ruokaa, no, jos se on kevyen olo? Hauka! Joo, se on tärkeä, kun on muutaman päivän leitiä, niin voi sitten vaikka tossa. Tähän kuoltaan. Tähän on lisätty laatikkoa. Tässä on tää lyhyt muoto. Tää on lisätty laatikkoa. Mä oon lisännyt tähän tehnyt tämmösen jutun tosiaan, niin kuin tuolta. Mielikäsipä sinne väliin, mitä silloin tapahtuu. Niin, onko arvioita milloin? No ei se kovin kauan, kun näitä muovia mulla ei kauhean kauan ole. Henki on. Ne rassaa niitä alakäsiä, tänne ei ole sokeriliuoksia, kyllä ne on vaan pantti tähän. Kyllä sillä laittaa sen verran painoa, mutta... Hyvä on lähteä katsomaan, nostaa semmosia kennejä, mitä sitä nostaa, niin on ne muovi. Muovikennet. Tässä vähän... Tuo ote on parempi näin. Sattuu kato kohdalle, ei tarvitse olla tarkkana tässä katsomassa, kun tekee näin. Ei tarvitse tehdä näin. Yleensä huomattavasti parempi oppimistaan niin kuin on joku muu kuin vaikka Kari tässä tottuu. Mä teen sitä niin harvoin. Sitten kun sais sen tuota, sen, sitten tuota tämä kääntörauta, niin tuosta välistä noin, noin ja noin ja noin. Nousee sitä näin. Toinen päin samallaan. Olisiko tuolla jo loro tällä kastelukannulla? Tänne suoraan. Mulla on huonot hanskat. Mulla on huonot hanskat, joo, nuo ei ole kyllä hyvä tässä. Tulee läpi siitä. Huono. Haluatko vaihtaa? Mulla on tällaiset. Koukku. Näin, näin. Tässä asennossa, ei tässä asennossa, vaan tässä asennossa. Noin. Näin, näin. Mä äsken katsoin niinku mustaa ihan. Mustaa on vaan ihan tommoset karvaset vielä, niin ei ihan tykkää hirveä. Se on niin kerrasta ihan. Siinä on ruokaa tässä, joo, tappas sen nyt voi. Nyt voi lähteä purkamaan sen tuonne.